Siinä ehti jo tulla vähän paniikki, että löydänkö mä sitä. Kaikki erilaiset skenaariot kävi mielessä. Kukaan ei erehdy luulemaan mua hirveksi. Siinä on vähän isompi oja. Tarkkaan täytyy miettiä, mitä vaihtoehtoja on, jos tulee tommonen este. Aamuyöstä on kuitenkin niin kylmä, että en saa nukuttua. Tuolla kuuluu metsästäjän laukauksia suhteellisen läheltä. Nyt alkaa olla vähän flow-tilassa. Vaikea valinta. No niin, katsotaan, onko kaikki olennainen mukana. Kartat, kompassi. Sitten tulee pari puhelinta ja johtoja ja latureita. Uusi merinovillainen kerrasto. Muita varavaatteita, pääasiassa villaisia ja vara-alusvaatteita. Varahanskat, pyyhe. Täytyy katsoa mihin mä pakkasin, että se pysyy kuivana. Fliissi ja untsikka. Taukovaatteiksi. Teltta. Makualusta, lisämakualusta. Makupussi 3 vuoden ajan. Vähän pieniä polttopuita ensimmäiselle tulipaikalle, jossa niitä välttämättä ei ole. Sitten löytyy kahvipannu, kattila, teräsmuki, kuksa, vesipullot 3 kappaletta, muovinen lautanen ja lusikkahaarukka, vessapaperia kautta talouspaperia, pastillia vähän tuohon kaulalle. Sitten ruokia. Aamupala puuro kautta muropurkki. Voita tulee tähän ja sitten täällä on kuivattujen tuotteiden ennallistusastia, johon voi kerätä sitten marjoja loppumatkasta, jos semmosia löytyy. Sitten pannukahvia, C-vitamiinia ja magnesiumia, pähkinöitä matkan varrelle, jälkiuileipää, näkkäriä, sitten tuollaista siemennäkkäriä, sitten erinäisiä kuivaruokia, kanaa, sieniä, tuollaisia lämminkuppityyppisiä keittoja, vähän mausteita, marjoja puuroon, kuivavihanneksia, snickersia, hysipatukkaa, kaakaopussia, hammasharja, hammastahna ja pieni tämmönen sieni lähinnä astianpesuun. Tulitikkuja, risukeitin, puukko, tuonne linkkari varoiksi, veden suodatin, otsalamppu ja varalle taskulamppu. Sitten vielä toi kaasukeitin tosta. Sitten tämmönen ensiapu kautta korjaus kautta huolto. Pussukka, jossa on muun muassa sakset, narua, teippiä, vähän lisää vessapaperia, avaruushuopa, käsidesiä, yys. Tänne pitää muistaa laittaa vielä noin täällä olisi ollut myöskin noita vitamiineja. Mä en välttämättä tarvikaan tätä. Tai sitten mä tuolla varoiksi tuolla, ettei ainakaan unohdu matkaa. Särkylääkettä siellä tuntuu olevan, mutta korvatulpat tänne pitää lisätä. Kyllä pakkaus ehkä näillä keleillä vähän turha, mutta olkoon tuolla, ettei unohdu tulevilta reissuilta. Kosteuspyyhkeitä. Jokohan tässä rupeisi olemaan kaikki. Täytyy katsoa mitä näistä tulee. Pelkästään noista rinkkaan tulevista varavaatteista tulee melkein 4 kiloa. No niin, täällä on makualusta ja nyt varavaatteet on täällä pääosin. Makupussi täällä, teltta, polttopuita, kakkosmakualusta. Sitten ruoanlaittotarvikkeet on täällä ylhäällä. Jos saada sinne vielä mahtuu jollain tavalla vesipullo ja toi leipäpaketti ja jotain muuta pientä. Tää voi roikkua ulkopuolella. Tästä tulee, mitä mä äsken punnitsin, niin veden kanssa semmonen 18 kiloa. Varmaan järkevällä miettimisellä saisi ehkä vaatteesta pois kilon tai pari ja ehkä astioistakin jotain, mutta on ensimmäinen kerta kun nukun kunnon pakkasyössä, niin on hyvä olla kunnolla lämmikettä.
Hyvää huomenta. Tervetuloa mukaan vaeltelemaan pitkin Mynämäen ja Nousiaisten metsiä. Aamu on valjennut kauniina, tai itse asiassa tuossa satoi aika kovin äsken, mutta kun mä ajoin auton parkkiin tuohon metsäautotielle, niin aurinko tuli kauniisti esiin. Näin sateenkaarenkin siinä, meinasin pysäyttää auton, mutta se oli aivan hetken näkyvissä jonkunlaisena merkkinä minulle, että tästä tulee hyvä retki. Mun oli tarkoitus tehdä 2 yön retki, mutta muutin suunnitelmia ihan sen takia, että jälkimmäiseksi yöksi, joka mulla olisi ollut mahdollisuus olla täällä, niin on luvattu sadetta. Tai oikeastaan koko seuraavaksi päiväksi. Se yhdistettynä siihen, että tulee pakkasyö, niin mä ajattelin, että ei kiitos, en lähde nyt kokeilemaan sitä, että miten selviän sekä vesisateesta että pakkasesta. Et liian iso pala kerralla. Joten ajattelin, että tiivistetään tää yhteen yöhön. Tää reitti kulkee pääosin merkittyjen retkeilyreittien ulkopuolella. Eli tää on samalla vähän suunnistusharjoitusta. Mä lähdin suunnittelemaan tätä semmoiseen kolmioon, jossa yhdessä kulmassa on Retun laavu, yhdessä Hirvijärven tulipaikka ja kolmannessa kulmassa Lakjärven laavu. Ja tarkoitus oli mennä eli tässä järjestyksessä ja sitten mä lähdin pohtimaan, että mihin näistä kulmista olisi kätevintä jättää auto. Pohdin sitä eri kanteelta ja päädyin alkuperäissuunnitelmassa siihen, että Laaskorven laavulta voisi kävellä Retun laavulle ja sitten lähteä menemään tätä kolmioa ympäri. Yöpyä ensin Hirvijärvellä, jossa ei ole laavua, ja sitten toisen kerran Lakjärvellä, jossa on laavu ja vesipiste ja kaikki polttopuut ja muut. Mutta sitten kun mä tiivistin tämän 1 yön reissuun, niin mä huomasin, että mä en osannut oikein ajatella out of the box. Mä jumiuduin siihen ajatukseen, että nyt täytyy tehdä sitten edestakainen reissu. Pisteestä A paikkaan B ja takaisin. Oli joku älli, että mä haluan mennä sinne Hirvijärvelle, vaikka siellä ei ole puita eikä katosta. Siellä ei ainakaan ole ketään muita. Mut sit mä keksin, että miksi minä jättäis autoa tohon Majasuon kupeeseen, missä mä olin aikaisemmin tiedustelemassa tätä maastoa. Mä voisin siitä kävellä ensin Hirvijärvelle, pitää siellä tauon ja mä ehtisin sitten illaksi Lakjärvelle. Ja toista kautta takaisin. Mä voisin mennä kutakuinkin tämän alkuperäisen suunnitelman mukaan. Siitä tulee ehkä 31-32 kilometriä kävelyä. Mä olin jotenkin ajatellut, että se on liian pitkä 2 päivälle. Mutta tulin toisiin ajatuksiin, että kyllähän se ehtii, kun lähtee heti aamuvarhaisella liikkeelle. Mulla on se mahdollisuus, että mä huomenna vähän oikaisen, kun mä palaan autolla, jos tuntuu, että aikataulu ei aina myöden. Kunhan nyt ehti sitten laavulle illaksi, niin tehtiin pystyttää teltat ennen pimeän tuloa. Tietysti siinä on se mahdollisuus, että mä yövyin siinä laavussa. Täällä Lakjärvellä on 2 laavua. Mutta lähtökohtaisesti on ajatella kuitenkin teltassa yöpyä. Vähän kylmä yö on luvassa. Pakkasta on usean tunnin ajan. Mulla on uusi Merinovilla-kerrasto testissä nyt sitten, että onko yhtään helpompi nukkua, kun on tämmöiset varusteet. Tämmöinen auringonpaiste näyttää sitäkin kauniimmalta, kun on juuri ollut sadetta ja juuri pelännyt, että joudun kävelemään sateessa tämän alkumatkan. Ja saa arvostaa tämmöistä tyyntä ja kaunista aamupäivää. Oho.
Meni tuossa vähän ylimääräistä aikaa, kun kompuroin tuolla kalliolla ja ojien yli. Ja sitten huomasin, että mä oon pudottanut mun toisen puhelimen. Ja lähdin etsimään sitä. Se ei ollut kaukana, mutta mulla meni puoli tuntia aikaa, kun mä etin sen, koska mä en ihan tarkkaan tiennyt, mitä reittiä mä olin meille. Mulla ei ollut trackeri päällä. Ja siinä ehti jo tulla vähän paniikki, että löydänkö mä sitä. Ja jos mulla menee kauhean pitkään etsimiseen, niin miten se vaikuttaa tähän retken kulkuun. Ja kaikki erilaiset skenaariot kävi mielessä. Mä sitten lopulta laskin rinkan puujuurelle ja lähdin käymään järjestelmällisesti läpi sitä. Ja kyllä se löytyi sitten aika lailla siitä, mistä mä oletinkin, että se voisi löytyä. Mutta yllättävän vaikea on etsiä tommosessa niin kuin muhkuraisessa maastossa, missä on paljon oksia ja kiviä ja ei mitään selkeää polkua. Tätä pientä puhelinta ja oli siinä tää tikkukin, minkä varassa tää puhelin on, mutta sekin oli kokoon taitettuna. No joo, onneksi löytyi kohtuullisen ajan päästä. Laskeskelin, että vielä on mahdollisuutta pitää ihan rauhassa tauko ja silti ehtiä valosalla määränpäähän. Että ei tarvitse jättää väliin Hirvijärven tulipaikalla käyntiä. Mä olisin voinut vähän oikaista, jos olisi tullut kiire, mutta nyt vielä ehtii. Ei ole niin helppokulkusta tää kuusikko kuin miltä ehkä näyttää. Tää on käytännössä suota, jossa on ojia. Ja mahdollisimman vaikeakulkuista suota, koska täällä on just näitä puita ja mättäitä ja kivikkoa ja kaikkea mahdollista. Mä katsoin, että tosta 200 metriä tonne kalliolle, mutta se onkin pitkä 200 metriä. Tämä sauva tulee kyllä tarpeeseen tuossa ojan ylityksissä, jotta ei mouskahda sinne. Saa tarkkaan katsoa, mihin sauvansa asettaa. No niin, nyt tullaan pikkusen ylemmäs ja pikkusen kuivempaan maastoon hiljalleen. Vaikka tääkin on vähän vaikea kulkusta, niin osaa arvostaa sitä, että ei tarvitse pelätä, että astuu veteen. No niin, siellä on mun maamerkki, tommonen koppi. Joku metsästyskoppi tai vastaava. No niin, ton metsästyskopin mä tosiaan bongasin täältä. Mä kävin edellisen kerran Hirvijärvellä tuossa keväällä. Mä ajattelin, että tuolta suunnasta voisi joskus tulla tänne pidemmän matkan kautta. Nyt on entuudestaan tuttu hiekkatie, joka kiertää tätä Hirvijärveä. Niin tästä mä jatkan tonne tulipaikalle vielä pari kilsaa. Hirviä ei ole vielä näkynyt. Eikä hirven metsästäjiä, nyt on metsästyskausi. Mulla on toi keltainen sadesuoja tällä rinkan päällä. Paitsi mahdollisen sadekuuron takia, niin vähän senkin takia, että kukaan ei erehdy luulemaan mua hirveksi. Lounastauon paikka. Pistetään kahvi tulille ja semmonen tunnin verran ajattelin tässä viettää aikaa. Huomaan, että on terotettu puukko. Vähän oksasia nää on. Vähän hankala saada kunnon kiehisiä. Aika märkää täällä on, kun yöllä sato ja aamulla tuolla umpimettäosuuksilla niin tuli kyllä takin pinta aika märäksi ja housut ja
kengätkin yllättävän märäksi. Mulla on nyt varmaan viimeisellä yön ylireissulla nämä Lidlistä ostetut vaelluskengät. Nämä on hyvin palvelu hintaansa nähdä, mutta mä ostan kunnon kengät tässä ensitilassa. Täältä on nyt irronnut tää liimaus tuolta varpaan kohdalta. Mutta nämä on muutenkin kyllä päästänyt vettä läpi aika paljon. Sen verran on märkää maastoa ollut. Vähän kahden vaiheella, että vaihdanko sukat tässä kohti. Mut 10 kilsaa olisi vielä jäljellä, niin olisi ehkä mukavampi käydä kuivin sukin. Toisaalta, jos kengät on märät, enkä mä ehdin niitä tässä kuivattelee, niin viittikö vaihtaa sukkia, kun ne tulee sit uudestaan märäksi? Ehkä mä en vaihda. Nyt kun hieno kekoni sortuu täällä. Mä onnistuin jo kastelemaan tän mun karttani. Ois pitänyt ottaa vähän umpinaisempi tämmönen muovi tää tuolla, kun mä ryskäsin pitkin mettää, niin tänne pääsi vettä sen verran. Mulla on kyllä toinen kartta tuolla Povarissa, semmonen isompi retkikartta. Ja katon sitten siitä, jos tästä ei enää saa selvää. No joo. Oppi, että seuraavan kerran laittaa toisenlaiseen pussiin. No niin, matka jatkuu. Vähän rupesi satelee, mutta taivas on melko kirkas, että ei tässä mitään isoa vesisadetta pitäisi tulla. Tuntia tässä meni niin kuin mä arvioinkin tässä tauossa. Mä palaan samaa reittiä kun mä tulin tuosta Hirvijärven pohjoispuolta ja lähden tuonne itään, koilliseen, sitten pohjoiseen sieltä metsän läpi. Katsotaan kuinka pitkälle mä pääsen ulkomuistista ja missä vaiheessa täytyy kaivaa kartta ja mahdollisesti puhelin, että näen missä on menossa. Siinä on komea muurahaiskeko. On siinä ollut tekemistä pienillä hyönteisillä. Nyt täytyy tarkistaa suunta. Aurinko on tuolla, joten mä oon menossa itään, eli väärään suuntaan, koska mun pitäisi mennä pohjoiseen. Ja mun täytyy, mä tarkistin äsken puhelimesta, että olen tosiaan mennyt pikkasen vikasuuntaan. Tää päätyy tonne Maijassuolle ja sen läpi tuskin pääsee kauhean kätevästi, eli pitää kiertää pohjoisen kautta tonne Kipaknummen seutuville. Sitten päästään taas tietä pitkin vähän matkaa Nummenlevoon ja sieltä eteenpäin. Eli nyt pidetään pohjoissuunta vähän aikaa, niin sillä päästään. Siinä on vähän isompi oja. Melkein metrin levyinen ja syvä. Hetken mä mietin, että miten mä pääsen tosta yli. Mä kokeilin ensin laittaa jotain tukkeja tohon. Totesin, että en jaksa raahata riittävän isoja tukkeja, jotta niistä olisi mitään apua tässä. Mutta sitten mä löysin tämmöisen kohdan, kun mä vähän kävelin tuota ojavartta, missä oli sopivan tukevasti tämmönen 15 menevä puu. Niin siitä kun otti tukkeja ja kävelysauvalla vähän vastapuolelta, niin huolellisella astumisella pääsin turvallisesti yli. Mutta pikkasen kuumotti, että jos mä räjähdän tonne mutapohjaan niin kuin kaikki ne varusteeni. Niin. Mutta hyvin meni. Tuommoiset ojanylitykset on tietysti ihan mielenkiintoisia haasteita. Mutta tarkkaan täytyy miettiä, mitä vaihtoehtoja on, jos tulee tommonen este. Yksi vaihtoehto olisi ollut palata tonne tielle tai ainakin siihen suuntaan, kiertää kilometri tai pari sen takia, että siitä ei pääse yli. Toinen vaihtoehto olisi ollut
kahlata. Mutta se ei olisi ollut kauhean kiva näillä keleillä. Sen verran kylmää vettä ja se pohja vaikutti siltä, että se ei kauhean hyvin edes pidä. Eli se olisi ollut kyllä aikamoista räpiköivistä. No niin. Mä tulin tämmöiselle jyrkänteelle. Tää oli maamerkki. Tästä otetaan suunta sitten tonne Koilliseen. Nyt pitää juoda. Tuli niin hiki tossa rampiessa. Pikkasen on oikea jalka venähtänyt. Tuossa on muutama liukastuminen ja kaatuminen ollut, kun on niin epätasasta ja liukasta maastoa. Mutta ei onneksi mitään pahempaa ole sattunut. Täytyy edetä varovasti. Alkaa jalat vähän väsyä. Tässä on toistakymmentä kilsaa nyt kävelty ja vielä olisi joku 6 jäljellä. Nyt jos ei olisi mitään aikapainetta, niin mä pitäisin rauhassa taukoja ja ehkä vähän ottaisin kenkiä pois ja istuisin johonkin kannannokkaan. Mutta ei viitti nyt, kun haluaisi rauhassa olla sitten siellä ennen kuin tulee pimeä ja laittaa tulet, pystytään teltaan, hakee vettä, hakee puita. Niin mieluummin nyt painan sitten vaikka apinan raivolla loppumatkan. Ei tässä nyt vielä mikään kiire ole, mutta jos mä rupean kauheasti pitämään taukoja, niin sitten voi tulla. No, mä aika pöljä, kun mä oikaisin tämmösen tiheän metsän läpi, kun mä olisin päässyt tuolta tietä pitkin melkein yhtä suoraan, mutta kun tää on mukavaa vaihtelua kuitenkin, mennään aina välillä metsän läpi ja sitten tietä pitkin, että jos kilometrikaupalla posottaa semmoista hiekkatietä, niin se käy jaloille ja se käy mielen päälle myöskin. Tästä tulee semmonen saavuttamisen tunne, kun sä pääset tämän metsän läpi ja löydät sen seuraavan tien. Kohta pitäisi taas tulla tie. Nyt alkaa olla energiatasot aika alhaalla. Mä en oo kauheasti syönyt. Pari ruisleipää, yhden Snickersin, vähän pähkinöitä. Mutta päivän pääateria odottaa vielä. Mä laitan sen siellä määränpäässä vasta sitten. Sen huomaa siinä, että motivaatio esimerkiksi asettaa kamera ja ruveta kuvaamaan, niin se laskee, kun rupeaa olemaan väsynyt. Ajattelet, että ei jaksaisi ruveta säätämään ton kameran kanssa. Mutta se on hyvä mittari myöskin huomata, että kuinka väsynyt on. Et jos vaan posottaa eteenpäin, niin ei sitä huomaa, kun tulee nälkä ja väsyy. Ja ehkä se on hyvä välillä pysähtyä niin miettimään, että kuinka väsynyt olen. Tarvitsenko tauon välttämättä vai pystynkö jatkamaan. Pieni hengityksen tasaantuminen ja sitten jatkuu. Nyt alkaa olla tämmöistä konemaista tikuttamista tähän, kun on niin väsynyt. Siinäkin on oma karu viehätyksensä. Painaa vaan eteenpäin ajattelematta mitään. Vielä 1,5 kilsaa. Ja tää on tuttua reittiä keväältä. Ei muuta kuin eteenpäin. Täällä ollaan. Ja kello on 4:05. Mä oon kirinnyt tavoiteaikataulusta aika paljon. Sisun on jotenkin, että nyt mennään eikä meinata. Ja nyt on hyvä aika. Ai että.
kanatkin on siinä kutakuinkin ennallistunut. Niin voidaan ruveta lämmittämään ja laittamaan sinne joukkoon tämmöistä lämminkuppikanaa suurustettua. Ja sitten vähän kuivattuja sekajuureksia jonkun verran. Täällä vähän sipulia siinä. Noin. Eiköhän sillä nälkä lähdet sitten viimeiseksi vielä toi täysjyvä nuudeli sinne joukkoon. Ai että. Tää nyt ei ole kauhean esteettistä, kun sukat on tuossa kuivumassa. Mä laitan ruokaa, mutta kyllä se siitä täytyy katsoa, ettei nää pala. Aurinko on mennyt mailleen ja mä lämmittelen tässä hetken ja menen sitten tonne telttaan. Yritän saada aikaisin unen, koska aamuyöstä on kuitenkin niin kylmä, että en saa nukuttua. Yritän nukkua iltayöstä. Katsotaan sitten millaisena huominen päivä valkenee. Aivan upea ilma. Upea aamu. Mä nukuin paremmin kuin mä oletin. Osasyynä oli mun uusi Merinovilla kerrasto, mutta musta tuntuu, että mä oon nyt myöskin harjaantunut siihen, että osaan pitää makuupussin tiiviinä yön aikana. Jossain vaiheessa aamuyöstä, kun mä käänsin kylkeä, niin se oli vähän auennut, niin heti tuli kylmä. Mutta enimmäkseen oli oikein mukavan lämmin. Aika yllättävää, kuitenkin pakkasyö. Tuohon aavulle tuli, kun oli tullut pimeätä ja mä olin vetäytynyt telttaan, niin joskus 7 jälkeen jotain muuta porukkaa. 2 naista. Ja ne ihmetteli mun tavaroita siinä laavussa ja ne ei heti huomannut mun telttaani siellä pimeässä. Mä odotin vähän aikaa ennen kuin mä ilmestyn sieltä, ettei ne pelästy, kun pimeästä tulee joku hahmo. Mä annoin niiden bongata mun telttani ensin siitä. Ja sieltä sitten vaan sanoin, että olkaa rauhassa siellä, että siirtäkää mun tavaroita, jos tarvitsee. Siellä ne sitten juttelivat ja nukahdin pikkuhiljaa semmoiseen tasaiseen puheensorinaan. Nukkuvat nyt vielä, mä laittelin tuossa aamupalaa. Joo, mä taidan mennä jatkamaan aamupalaa. Katsomaan, onko toiset leiriytyjät heränneet. Jos mä nyt maltan, tässä taitaa tulla hieno auringon nousu. Taidan jäädä vielä kuvaamaan hetkeksi. Tuossa lukee, että astioiden pesu kaivon välittömässä läheisyydessä ehdottomasti kielletty. Ettei tää pohjavesi pilannut. Täytyy siirtyä välilliseen läheisyyteen, eli tuonne läheiseen metsään. Kuraamaan tämä kattila puhtaaksi.
No niin, sitten jatketaan matkaa. Nyt on kaunis pakkasaamu. Luonto on kauniisti kuurassa. 6:45 mä heräsin, silloin oli vielä pimeätä. Mä ajattelin, että on hyvä aika ruveta laittamaan tulia. Melkein 3 tuntia tässä meni, kun mä säädin ja ihmettelin. Odottelin, että josko ne toisetkin olisi sitä herännyt, mutta ne heräs vasta tuossa just ennen kuin mä lähdin. Ne oli mennyt siihen laavuun nukkumaan sille, että ne oli virittänyt semmoisen pressun siihen näkösuojaksi. Mä yritin mahdollisimman hiljaa tehdä ne tulet siihen ja aamukahvit. Ja pidin yllä sitä tuulta siihen asti, että he heräsivät, niin ei tarvitse tehdä uudestaan. Et siinä mielessä oli ihan sopiva hetki lähteä. Jalat on vähän kylmät, noi kengät oli sen verran kylmät, vaikka ne olikin aika lailla kuivunut tuossa illalla, kun mä niitä nuotiolla lämmitin. En huomannut, että olisi voinut nyt vielä lähtiessä lämmintä, että en malttanut oikeastaan. Mutta kyllä ne tässä lämpenee. No niin, nyt mennään Pukkipallon suuntaan ja sitä kautta sitten kohti Retun laavua. En ole vielä varma, menenkö Retun laavulle vai oikaisenko suoraan autolle. Tuolla kuuluu metsästäjän laukauksia suhteellisen läheltä. Aika jännä. Mä oon nyt kuitenkin Kurjenrahkan kansallispuistossa. Ja veikkaisin, että täällä kansallispuiston alueella ei saa metsästää. Mutta tämähän on aika pieni kansallispuisto. Tuolla pohjoisen isoissa kansallispuistoissa kyllä metsästetään paljonkin, mutta täytyykin tarkistaa, että mikä se sääntö on tämän Kurjenrahkan osalta. Mä en ole koskaan metsästänyt enkä ole ajatellut semmoiseen ryhtyä, mutta mua kiinnostaa aina kaikki säännöt ja säädökset. Eilenkin mä kuulin kyllä laukauksia varmaan ainakin toistakymmentä laukausta ton kävelyn aikana, mutta ne oli monet aika kaukana. Kun on muuten hiljasta, niin tommonen kiväärilaukaushan kuuluu tosi kauas. Ei mua ne silleen häirinnyt. Jotenkin ajattelin, että tommonen laukaus, vaikka se on tekninen ihmisen tuottama ääni, niin se kuuluu niinku metsään. Kun tietää, että kyse on metsästyksestä. Niin se ei häiritse samalla tavalla kuin esimerkiksi auton ääni. Tää Pukkipallo on kyllä hienoa aarnimetsää. Tää on nyt taas vähän erinäköinen tällä tavalla syksyllä, kun viimeksi olin täällä keväällä. No niin, Vajosuon vaellus. Näitä merkkejä seurataan nyt seuraavaksi. Tuossa iltayöstä, kun ne naisretkeilijät oli mennyt jo nukkumaan, tai ainakin hiljentynyt, niin sitten mä havahdun puoliunesta siihen, että siihen telttakankaaseen heijastuu joku valo. Mä ajattelin, että onko tänne tullut joku muu porukka, niin että mä en ole huomannut. Tai onko ne sittenkin hereillä ne tyypit. Ja sitten vähän päästä huomasin, että se valo oli siirtynyt. Mä ajattelin, että joku on nyt siirtänyt sitä valoheitintä. Kummallista porukkaa. Se oli täysikuu. Mä olin niin unenpöppörössä, että mä en tajunnut. Siis mä vielä tiedostin, kun mä lähdin tänne reissulle, että täällä voi näkyä täysikuu. Ja silti mä en niinku tajunnut siinä. Mä kävin sitten siinä vielä vessassa puolen jälkeen ja kävin ihailemassa sitä täysikuuta siinä Lakijärven rannassa. Ja sitten muutama tunti myöhemmin, kun mä olin jo nukkunut sitten taas vähän aikaa, niin sitten alkoi kuulua ääntä, joka sopi oikein hyvin tähän täysikuuhun. Susien ulvontaa.
Se oli varmaan ensimmäinen kerta, kun mä kuulin. Mä tiedän, että täällä päin Varsinais-Suomeen liikkuu kai useampikin susilauma. Mutta en ollut koskaan kuullut. Nyt kuulin. Aika komeitahan se oli ja vähän ehkä kylmäävää. Jos olisin ollut ihan yksin jossakin merkittyjen reitin ulkopuolella leiriytymässä, niin voi olla, että olisi vähän ehkä pelottanut. Se on jännä, kun sanotaan, että ihminen on ihmiselle susi. Eikö se ole vähän epäreilua? Noin niin kuin susia kohtaan ajattelen. Sudet kuitenkin on lauma-eläimiä ja kyllä ne niin kuin oman lauman jäsenistä pääsääntöisesti pitää huolta ja pelaa yhteen pussiin. Kai ne välillä tappeleekin verissä päin silloin kun tappelee. Mutta kuitenkin ehkä parempi sanonta ihmiskunnan historian tuntien olisi, että susi on sudelle ihminen. Jännän erilainen pätkä tämä on kuin kartassa. Kun kartan mukaan tässä on reilun kilometrin mittainen viivasuora reitti, polku. Mutta tämä on varsinaista nimismiehen kiharaa. Tässä mennään vasemmalle ja oikealle ja ylös ja alas. Siinä on kartan piirtäjä vähän oikassu. Mutta tähän on paljon mielenkiintoisempi reitti tietysti. Että kartasta ei saa aina ihan oikeaa kuvaa siitä, miltä joku reitti näyttää luonnossa. Nyt pieni tauko, vesitauko ja miettimistauko. Tässä kohti pitäisi päättää, mihin suuntaan mä jatkan. Jatkanko Vajosuon vaellusta? Tonne suuntaan, siinä olisi Retun laavulle semmonen 1,5 kilsaa. Siellä voisi pitää kunnon tauon. Tai sitten mä jatkan tätä hiekkatietä pitkin puuduttavaa suoraan ja menen tuolta sitten mettän läpi omia teitä. Se oikaisee 2 kilometriä. Mutta siellä ei ole kyllä mitään kivoja taukopaikkoja. Eli mulla on nyt jäljellä joko 6 kilsaa tai 8 kilsaa, riippuen kumman ratkaisun mä teen. Äkkiseltään tuntuu, että on niin väsynyt, että olisi kiva mennä suorempaa tietä. Toisaalta jos joka tapauksessa joutuu pitämään tauon, tai useammankin tauon, niin olisi se kiva, että olisi kunnon laavu, missä istua. Vaikea valinta. No, mä tulin sitten tänne Retun laavulle kuitenkin. On se kiva pitää kunnon tauko. Mä tein nyt tulet ihan lämmittämisen takia. Musta tuntuu, että mä en jaksa ruveta laittaa mitään ruokaa tai kahviakaan. Siihen menee vähän enemmän aikaa sitten. Vähän voi leipää ja lämmittelen tossa ja juon vettä tietysti. Sitä on vielä jonkun verran suodatettua kaivovettä tuolta. En huomannut tuota toista pulloa täyttää. Jos ei ole kevyempi kantaa, kun ei ole niin paljon vettä, mutta menee vähän tiukille tää vesi. Sen verran tossa tulee hiki tuossa kävellessä. On jännä, että voi olla yhtä aikaa kylmä ja kuuma. Ja sit jos kävellessä tulee hiki, mulla on täällä neule kyllä alla, että ei mikään ihme. Mutta sitten toisaalta tulee äkkiä käsistä esimerkiksi kylmä, kun ottaa hanskat pois. Ja jaloista tulee äkkiä kylmä, kun pysähtyy. No, tää tuli on lähinnä sen takia, että maltaa pitää riittävän pitkän tauon. Ettei sen takia lähde liikkeelle, että on kylmä. Täällä muuten on myös vessa, toisin kuin joissakin lähteissä väitettiin. Tuolla on ihan tommonen kunnollinen puusee.
tuossa 20 metrin päässä. Että tiedoksi vaan, jos kuljet Vajosuon vaellusta, niin se on hyvä tietää. Ja puita on niin kuin aikaisemminkin, kun täällä on ollut, ja aika pieneksi pilkottunakin vielä. Nyt alkaa olla vähän flow-tilassa. Jalkoihin sattuu ja olkapäihin sattuu ja väsyttää ja varmaan nälkäkin, mutta sitä ei huomaa. Välillä pitää muistuttaa itselle, että pitää pysähtyä juomaan tasaisin välein, että jaksaa. Enää alle 2 kilsaa jäljellä. Osa siitä on umpimettää. Apina on raidolla vaan nämä viimeiset metrit. Mutta tää oli mun tähän asti pisin heittämällä yli 30 kilsaa, kun lasketaan kaikki eteen ja taakse ja sivulle kävelyt. Voi olla 35kin. Tää reittihän oli alun perin suunniteltu 3 päivän reissuksi. Ja sitten kun mä tiivistin tämän 2 päivään, niin tää oli kuitenkin se koko alkuperäinen reitti, mikä mun oli määrä kulkea. Ei ihme, jos väsyttää. Mutta olen tyytyväinen, että en oikassut. Pitäydyin alkuperäisessä suunnitelmassa yöpymisiä lukuun ottamatta. Tää pätkähän piti olla se alkupätkä, jonka mä menen ensin. Ja sitten tuolta, missä mun auto on nyt, niin kohti Hirvijärveä ensimmäiseksi yöksi. Ja tästä tuli nyt loppusuora. Oho. Kohta ollaan siinä maastossa, jota mä tiedustelin ensimmäisessä videossa. Katsotaan, osaanko mä yhtään suoremmin suunnistaa kuin viimeksi. Ei ole koskaan näyttänyt niin kauniin siniseltä tuo auto kuin nyt. Vihdoin perillä. Mitä opin reissusta? Sen, että aika moni asia on vielä hakusessa. Metsän läpi suunnistaminen on hakusessa. Riikan pakkaaminen niin, että siellä ei olisi mitään ylimääräistä. Ja että kaikki mahtuisi sinne järkevästi. Vielä hakusessa. Mutta tulistelut ja leirikokkailut alkaa sujua ja nukkuminen teltassa. Ja kivaahan tää on. Vaikka rankkaa. Mutta kyllä nyt maistuu suihku, kun pääsee kotiin. Kiva, että olit mukana taas. Tai jos olisi ensimmäistä kertaa, niin kiva, että olet mukana ensimmäistä kertaa. Ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Tämä oli varmaankin tämän vuoden viimeinen tämmönen yön yli reissu, mutta päiväretkiä tulee pitkin talvea. Ja keväällä sitten taas ruvetaan telttailemaan. Nähdään seuraavassa videossa. Morjes!